alkoholin työura. Nyt sinulla on tilaisuus jakaa kirjastolle risuja ja ruusuja. Kerro, mikä eduskunnan kirjastossa on mielestäsi hyvää ja missä olisi parannettavaa. Erinomaiset kokoelmat, asiantunteva ja mukava henkilöstö. Kirjastohan saa erittäin hyvää asiakaspalvelua. Erittäin hyvästä asiakaspalvelusta myöskin hyvää palautetta. Ja jos nyt jotain parannettavaa keksisi, niin tuo on hieman hälyisä tuo asiakaspalvelutila, kun siihen tullaan kivisellä lattialla jalat kopisten. Ja sitten se, mitä ihmettelen suuresti, on, että tähän taloon, tuonne henkilökunnan tiloihin ylempiin kerroksiin, johtava hissiaula, sieltä kaikuu ihmisten ääniä, kun se ei ole ylös asti eristetty. Siinä on lasiseinä, mutta ylhäältä on aukko. Ja sieltä tulee joskus häiritsevää levua. Ei sitä hirveästi tule, mutta se on aika, saattaa olla aika kova äänistä. Toinen kova ääninen äänenlähde on WC:n kuivaimet, mutta niistä ollaan onneksi pääsemässä eroon. Ilman kuivain äänekäs sellainen ei kerta kaikkiaan sovi kirjastoon. Ja tällaisia mietteitä. Mutta täällä on tosiaan erittäin mukava työskennellä, mukavat työkaverit. Ja kun asiakkaat saavat hyvää palvelua, niin palautekin on sen mukaista. Ja tosiaan kokoelmat ovat monipuoliset ja oikeudellisen aineiston osalta hyvin kattavat.